Ruotsissa Expressen ruotsalainen iltapäivälehti vaatii pääkirjoituksissa, että Ruotsin vihreät erois hallituksesta ja kaataisi ja hankkisi uudet vaalit kai tässä. Lehti oli tehnyt tällaisen tutkimuksen sinänsä, että oliko siinä, että 87% ruotsalaisista on sitä mieltä, että maa on menossa ihan väärään suuntaan, että tämä ei ole mitään halutaan sinänsä. Että jengiväkivalta, nämä räjähdykset, ammuskelut, erilaiset seksuaaliset väkivallanteot ja muuta, samoin koululaitoksen huono tila tällä hetkellä, samoin kaikenlaisia skandaaleja ja muita. Joo, ei ole niin kuin hyvää suuntaa Ruotsi on menossa ja Ressan, että ei se nyt kovin nopeasti ole sitä kääntymässä poiskaan. Luultavasti seuraavien vuosikymmenen aikana nähdään vähän tällaista samanlaista jännittävää tapahtumaa. Ja, mutta tässä oli vaan tämä mielenkiintoista sinänsä, että tämä Expressissä haukkuu sinänsä tätä ympäristöpuolue vihreitä aika rajusti, että se vihreät on henkisesti eri planeetalla kuin valtaosa äänestäjistä, että ne ei ole todellisuuden kanssa tekemisistä, että tämä on niin kuin aika karu tilanne. Ja oikeastaan se näkyy itse asiassa kuulemma vihreiden kannatuksissa siellä. Eli tässä on se, että tässä voi olla seuraavissa vaaleissa vuodet vihreät tipahtaa kokonaan pois Ruotsin valtiopäiviltä. Eli tämä on aika monen surmanisku vihreille ainakin jossain määrin sinänsä. Tässä on se, että vain 13% on tyytyväisiä niin kuin Ruotsin nykytilaa ja kannattaa sitä. Ja siitä puolista, joka äänestäisi sitten sitä 13% kannattaisi nykypuolelta, ei kovin paljon jaettavaa niin kuin vihreillekin. Eli se on kai se vihreiden kannatuksen romahtaminen siinä vaiheessa. Ja nehän oli etupässä niin ihan maahanmuuttokysymyksissä, niin kuin vihreä, joka halusi siellä Ruotsissakaan jatkaa sitä tilannetta. Ja valitettavasti on nyt nähtävästi käynyt silleen, että ei se Ruotsissa enää, että kai se on tullut maa täyteen, että sehän näkyy selvästi siinä, kun oliko se yli 30 000 pakolaista tuli Suomeen silloin pahemman syöksyn aikana. Eli siinä mä luulin yhdessä vaiheessa, että onko Venäjältä tulossa enemmän ihmisiä, Lipponen kai se teki sopimuksen. Olen saanut ehkä puhua Ruotsin pääministerin kanssa tästä asiasta, että kuule, Ruotsistakin tuli päälle 30 000 pakolaista, miten ne tänne Suomeen tuli Ruotsin kautta? Eihän näin pitänyt tapahtua, mutta yllättävää sitä ei puhuttu niin kauheasti, ainakaan poliittisella tasolla, tai sitä ei ainakaan estetty. En tiedä, mikä siinä oli taustalla, olisi kiva tietää, ehkä jonkun päivän nähdään, mutta ei nyt tällä hetkellä. Mutta Ruotsissa siis osa puolueista on täysin niin kuin tipahtamassa kannalta. Sen takia nykyisetkin puolueet huomaa, että hei, meidän kannatus romahtaa. Nyt täytyy hemmetti puhua tästä jengiväkivallasta ja muusta vastaavasta. Näytetään, että tehdään jotain tälle ainakin. Kysymys on siinä sitten se, että uskooko äänestäjät enää sua. Jos olet vuosia tai vuosikymmeniä väittänyt päinvastasta ja sitten kun joudut kääntämään kelkkaista ainakin yrittäjät muotoilla sitä uudestaan, niin äänestäjät katsoivat, että nyt se puhuu tollasia, pettikö se meidät tai muita tai nyt se uskoo, mutta sillä oli vuosia tai vuosikymmeniä aikaa muuttaa kurssia, jota nähtiin. Joten mä en usko sitä, mä äänestän mieluummin jotain toista puoluetta, joka on puhunut tästä ennenkin. Sen takia ruotsidemokraatit saa ääniä sinänsä. Saa nähdä, että saako se oikeasti suuremman puolueen niin kuin manteli sitten seuraavassa äänestyskierroksessa Ruotsissa. Jos se nyt Ruotsin hallituskaan pysyy pystyssä tässä vaiheessa. Eikä siinä vaiheessa tämä vihreät olisi niin, niin heikko linkki, että sitä, että se kaatuisi yksinkertaisesti tähän, mutta eikä siinä ole sitten sama ongelma keskustassa. En tiedä Ruotsin politiikkaa niin tarkasti, että se kaataisi hallituksen lähtemällä siitä. Ja sitten tuli suuret vaalit, mutta silloin se kannatus menisi. Ja vihreätkin nähtävästi voi olla siellä Ruotsissa niin pahassa tilanteessa, että niin yksinkertaisesti jos ne kaataisi hallituksen ja lähtisi siitä, kun se alkaa tehdä nykyään politiikkaa, jota ne vastustaa, niin ne seuraavassa äänestyksessä ne tipahtaisi kokonaan pois. Eli nyt on ainoa henki on sillä, että roikkua siinä ja koittaa ajaa omia asioita läpi viimeiseen asti. Ja siitähän sitten tuleekin se mielenkiintoinen sotku. Sä nähdään, että tipahtaako se sinänsä pois sieltä hallituksesta ja kaataa kaiken. Mutta niin kuin sanoin, se on ongelma. Silloin se kaataa kaiken ja sitten voikin tulla sellaista politiikkaa seuraavaksi, josta se ei yhtään tykkää se puolue. Eli nyt se kai yrittää kai epätoivoisesti roikkua mukana. Mutta en tiedä Ruotsin politiikkaa. Katsotaan siinä miten käy, mutta ainakin nykytiedon mukaan Ruotsin vihreät on täysin tippumassa pois tästä. Ympäristökysymyksistä ei nähtävästi ole, ne ei ole enää tärkeimmät kysymykset Ruotsissa tällä hetkellä. Ruotsissa kai on siinä kysymys siinä, että pystyykö niin kuin jengiväkivaltaa saamaan kuriin, ettei sivullisia tule ammutuksi.
Tässä kaikki. Jatka.